special prank to Congo. We are robbers from now on. Okay. Ukko! Ukko! Talk! Our friend is sleeping. And Ukko, can you tell them what we are going to do? We're doing a prank to my friend, and we're gonna act like there's robbers in the house. We're gonna say that we went to the grocery store, and then we're gonna call him and tell him that we forgot the oven on, and then he has to go and close the oven. And meanwhile, this guy's gonna be tied up on the chair, and we are gonna come and scare his ass. So this is gonna be a This thing's gonna work out, man. What about this fucking mafia stuff? We're gonna work And that's my... He's gonna be my assistant. We're gonna be tied up on a chair. Motherfucker, I'm a terrorist! Mitä älä potkinut mulle, mitä vittu sä vedät sitä? Mä otan se pois, mitä muuta mä otan pois? Sä nauroit ja vedit sen. Sä vaan poltaan Sä nauroit ja sä vedit samaan aikaan. Mitä vittu sä äsken naurit, sä oot laittaa pois? Mä koitin ottaa pois. Mä otin mä sanoin sulle. Ei, kun herää kohti. Joo, anna mun tukka teippas sen sukin. Siihen niin, mä yritin ottaa sitä pois. Joo. Kyllä se on sulla. On. Nopeasti tulla. Mulla oli sunkaan ei voi tehdä koskaan mitään. Pois. Nopeasti. Olisiko vähän ketsuppia naamalla? Näyttää siltä, että saa. Pistää sakelle. Sakelle. Nyt mulla ei mitään. Mitä sun on kustassa sun eikä se herää? Ai! Älkää jaksako. Mitä mä Ei vittu! Tää oli vittu paras, se olisiko se... Ei vittu! Mitä vittu rossu on? Onko tää vittu joku veli vittu ukon veli täällä? Miss Vegge on vittu? Kato eikä tuo Sake ilman. Tässä on meidän vähän kiusattu poika. Me ollaan pahoiteltu tätä ja se otti tää ihan chillisti. No miltä susta tuntui, kun sä heräsit ekan kerran? Siitä, että mä tulin tuohon keittiöön ja alkoi pelottaa. Joo. Melkein mä itkin periaatteessa. Joo.
Jatka vaan, jatka haastattelua. No niin, jatka. Haastattelu. Säädy. Jatka noin. Okei. Eli mikä sun nimi on? Sadrak. Okei. Jatketaan haastattelua. Okei, no niin. Ei siinä pelkästään luulit sä, että toi oikeesti totta. Joo, luulin. Eli sä et pelännyt yhtään mitään. Tai muuta. No niin, nyt. Mun nimi on Ukko Laara. Jeps. Zakaria Haisouti, Atlas artistin nimi Peace. Hashim Abdi, peace bro. Mege Ogren, kuvaaja. Lisa on tulos. Olkaa kuulolla. Oliko se siinä? Joo. Eiks mulla oo sepakoira? Vitu huora, vittu! Vittu! Tää on mun nenäsivan vitusta. Loistava lopetus tuohon videoon. Elämäni paras!